Tehohydro on hydrauliikan ja pneumatiikan erikoisliike Lappeenrannassa. Myymälämme ja korjaamomme sijaitsevat erinomaisten liikenneyhteyksien äärellä lähellä Kutostietä. Meille on helppo tulla käymään raskaallakin kalustolla. Tehohydro on yli 30 toimintavuotensa aikana kasvanut hydrauliikan ja pneumatiikan asiantuntijayritykseksi. Yritys on luokitettu parhaaseen AAA-luokkaan. Henkilökuntamme on sitoutunutta ja jokainen on alansa asiantuntija. Ylläpidämme jatkuvasti henkilökunnan osaamista kurssein ja koulutuksin. Esimerkiksi kaikki asentajamme ovat suorittaneet hydrauliikan putkistopassin. Myyjämme pysyvät alan tuotekehityksen tasalla osallistumalla säännöllisesti maahantuojien koulutuksiin. Palvelemme yrityksiä, joiden koko vaihtelee pienestä yhden hengen metsäkoneyrityksestä isoihin teollisuusyrityksiin, kuten UPM, Fazer ja Stora Enso. Ymmärrämme hydrauliikka- ja pneumatiikkajärjestelmien elinkaaren alusta loppuun. Suunnittelemme, rakennamme, asennamme, testaamme, huollamme, korjaamme ja modernisoimme. Tehohydron noutomyymälä palvelee Lappeenrannassa Ruukintiellä. Noutomyymälästä löydät suoraan varastosta hydrauliikan ja pneumatiikan letkut, tarvikkeet, komponentit ja varaosat. Myyjillämme on vuosien kokemus asiakkaiden laitteistoista ja erikoistarpeista. He auttavat löytämään oikeat osat ja parhaat ratkaisut joko mallikappaleen tai teknisten tietojen perusteella. Koska olemme erikoisliike eikä meillä ole turhaa oheistuotevalikoimaa, voimme pitää hyllyssä jatkuvasti saatavilla yli 7000 eri hydrauliikan ja pneumatiikan tuotenimikettä. Komponentteja löytyy kattava valikoima suoraan varastosta, esimerkiksi Rexroth, pumput sekä raskaan kaluston että teollisuuden tarpeisiin. Myyjämme auttavat tarvittaessa käyttötarkoitukseen tyypiltään ja mitoitukseltaan parhaan komponentin valinnassa. Meiltä löytyy ratkaisut myös komponenttien asentamiseen. Esimerkiksi pumpun akselin sovittaminen sähkömoottoriin ei tuota ongelmia. Meiltä saat sekä neuvot että tarvittavat kytkin osat. Näin ollen et ole sidottu samaan malliin tai merkkiin, kun olet hankkimassa korvaavaa komponenttia. Meiltä löydät varastosta myös venttiilit, moottorit, sylinterit, varaosat, tiivistesarjat, suodattimet, suodatinpatruunat ja akut. Kauttamme saat kaikki hydrauliikan ja pneumatiikan tunnetuimmat ja arvostetuimmat tuotemerkit. Muun muassa Rexroth, Dunlop Highflex, Hydak, Parker, Alfa Gomma, Nord Hydraulic. Jos jotain tuotetta ei löydy suoraan hyllystä, teemme parhaamme löytääksemme sen. Pitkäaikainen yhteistyömme maahantuojien kanssa mahdollistaa osien nopeat toimitukset. Voimme myös hyödyntää yhteistyökumppanien verkostoa, kun etsimme jotain erityisen vaikeasti saatavaa tuotetta. Kun tavara sitten saapuu meille, se lähtee heti eteenpäin asiakkaalle. Testaus- ja korjauspalvelut ovat yrityksen toinen tukijalka. Emme siis ole vain yksi varaosien toimittaja muiden joukossa, vaan meillä on kokonaiskuva ja ymmärrys hydrauliikan ja pneumatiikan järjestelmistä, esimerkiksi metsäteollisuuden koko tuotantoketjusta, metsästä tehtaalle ja varastoon. Olemme usein olleet mukana jo järjestelmien suunnitteluvaiheessa, ja siitä saatua kokemusta hyödynnämme myös huoltopalveluissamme. Mittaus, testaus ja öljyanalyysit paikan päällä tai pullonäytteistä auttavat kartoittamaan ja ennakoimaan tulevat huoltotarpeet. Korjaamollamme Ruukintiellä huollamme kaikki hydrauliikan ja pneumatiikan komponentit. Halliin mahtuu ovista isotkin työkoneet säältä suojaan. Raskaiden komponenttien käsittelyyn on 4 tonnin hallinosturi ja isojen sylinterien purku ja kasaus tehdään pystyssä sylinterikaivossa. Korjaamon kapasiteetin ja kokeneiden asentajiemme ansiosta voimme reagoida nopeasti kiireellisiin töihin, minimoiden asiakkaan tuotantokatkokset. Varastossamme on runsas valikoima yleisimpiä varaosia, kuten tiivistesarjoja, joten useimmiten korjaus etenee nopeasti ilman varaosien odottelua. Testaus on meillä osa korjausprosessia. Se auttaa sekä alussa vian etsinnässä että lopussa korjaustuloksen varmistamisessa. Korjaamolla käytettävissä ovat muun muassa yleistestipenkki pumppujen, sylinterien ja venttiilien testaukseen sekä jarrupenkki moottoreiden testaukseen. Kun uuden komponentin hankinta on asiakkaalle edullisempi ratkaisu, emme turhaan käytä aikaa korjaukseen, vaan autamme löytämään käyttötarkoitukseen sopivimman uuden komponentin. Tervetuloa Tehohydroon, asiantuntevaan ja palvelevaan hydrauliikan ja pneumatiikan erikoisliikkeeseen.